Aunque fai eso, que luego con la café cosa ya ni está tan demasiado. Y a ver cosa más. ¡Ey, palio! Huomenta, huomenta. Täällä sitä ollaan taas kalenterin kimpussa. Siirrymme kolmosluukulla. Kolmatta päivää mennä. Tuolta. Onkin vähän isompi luuku, alkaa pikkusen jännittää, että mitä siellä on. Ihan pikkusen vaan. Ei paljon. Mikäs sieltä löytyykään? Ei, mutta... ei, mutta kun... sano Eno aina. Lisää jikejä. Tämmöisiä sinisiä mulle ei vielä olekaan. Aivan. Nyt mä huomaan todellakin, että mä oon ahventa pyytänyt liian isoilla jikeillä. Siksi en mä oon mitään saanutkaan jikillä. Näitä koitellaan nyt sitten. Talven tullen. Kyllä mulla on niin ihan kuvausvehkeet, että ei ole tosikaan. Kai sitä jotain selvää. Mä pistän vielä foton tuohon loppuun. Saatte katsella. Nähdään huomenna. Huomiseen.